Hyvissä ajoin ennen hiihtopäivää kokoontuivat suunnitellun reitin varrella olevien kyläkuntien edustajat sopimaan hiihtäjien huolto ynnä muista toimista. Kokouksen puheenjohtajana toimi Tauno Ykspetäjä ja sihteerinä Jouko Korkeala. Niin, ensimmäinen Virtain hiihto hiihdettiin 1956. Sitä ennen näitä laturetkiä hiihdettiin vain yksi, tietääkseni. Se oli Pirkan hiihto, eli Virrat oli hyvin mukana siinä kehityksessä heti alusta pitäen. Lähtö tapahtui yhteislähtönä ryhmittäin. Ensimmäisenä luonnollisesti yleisen kilpasarjan hiihtäjät ja viimeisenä lyhyemmän lenkin hiihtäjät. Heti aluksi kärkeen mieli Levelahden Jussi, kannoillaan Ilmari Oksanen. Muut tarkkailivat, mitä Jussi tekee.